Suuret kiitokset Tuijalle ja Minnalle. Tosiaan Hanne taisi kertoakin, että meillä oli muutosagentti päivillä tämmöiset pitsaustapahtuma, ei ehkä niinkään kisa, vaan tapahtuma. Ja siellä oli näiden kahden esittelyn lisäksi itse 17 muutakin erittäin hyvää esittelyä siitä, mitä on meneillään. Ja olisimme toivoneet, että olisi voitu ne kaikki vaikka esitellä täällä, mutta huomioimme niitä muissa tilanteissa. Mutta että kun kaiken sen kuunteli ja pohti, että mistä on lähdetty liikkeelle, mistä tähän on tultu, niin oikeastaan niin semmoisena päällimmäisenä tunteena tulee siitä semmoinen niin valtava kiitollisuus. Oikeastaan niin kiitollisuus teille, että me ollaan saatu yhteistyöllä todella paljon aikaan tässä niin vuoden aikana toimintakulttuuri- ja ajattelutapojen muutoksessa, erilaisten toimijoiden sitouttamisessa ja niin kuin tavallaan tämmöisen lapehengen ja lapeyhteisön luomisessa, että tavallaan tämä käsite niin kuin tunnistetaan tämmöisen uuden ajattelutavan ja uudenlaisen toimintakulttuurin tämmöisenä kärkenä. Ja mä ajattelin nyt sitä, että te voisitte oikeastaan jotakin sitä vieruskaveria, vaikka nyt ei sitä tuttua, mutta jotakin muuta, niin ihan onnitella, että onneksi olkoon nyt. Joo, voi ihan näin kädestäkin onnitella. Tai halata tai muuta. Kiitoksia ja voidaan kyllä vielä antaa ihan aplodit meille kaikille yhteisesti. Että, ja koska meillähän tosiaalisesti, vaikka meillä on niin kuin 19 Lapeen muutosagenttia, niin meillä on oikeasti varmaan tuhansia tietyllä tavalla niin kuin ainakin muutama tuhat Lape-lähettilästä, jotka kokee, että tässä on idea, että minä haluan viedä tätä eteenpäin ja minä voin tehdä jotakin tämän asian puolesta ilman, että välttämättä kaikkien rakenteiden täytyy olla vielä ihan niin kuin lopullisesti kohillaan. Mutta ihan nyt vielä tästä vuodesta 2018, että mihinkä mennään ja mikä on tavoitteena. Jos ihan muistellaan, niin tosiaan 2015-2016 meillä oli ehkä vähän sellaista suuntailua ja tuumailua ja suunnittelua tämän Lape-asian suhteen, kun sieltä hallitusohjelmalta saatiin se mandaatti lähteä tekemään, että vähän niin kuin koitettiin oppia aikaisemmin tehdystä ja tutkia, että mikä olisi järkevämpi tapa uudistaa kuin se perinteinen tämmöinen aika pirstaleinen hankekehittämisajattelu, että haettiin semmoista uutta kokonaisvaltaista ajatusmallia. No sitten 2017, noin reilu vuosi sitten, meillä oli Lapepäivien teemana tuumasta toimeen, eli silloin niihin aikoihin eri maakunnalliset hankkeet lähti liikkeelle ja alette rekrytoimaan toimijoita ja ihmisiä, ja koko ajan niin kuin yhä voi sanoa, että enemmän lähdettiin kiinnittymään myöskin näihin rakenteisiin, mistä Tuija tuossa mainitsi, sote-uudistamiseen, maakuntauudistamiseen. Sitten loppuvuodesta Lapen kautta lanseerattiin tuo sote-käsite, tai itse asiassa sen vuosi sitten Lapepäivillä Päijät-Hämeen sivistysjohtaja lanseerasi, ja siitä on tullut nyt tämmöinen Kuntaliitonkin hyväksymä slogan, eli sivistystoimen ja soteen yhteistyö, ja myöskin sitten tämä yhdyspinta, se kartoittaminen, joka kohta on loppusuorillaan, niin lähti sitten viime vuonna liikkeelle. Vaan niin kuin kiinnityttiin ja alettiin tekemään sisältöä sinne uusiin rakenteisiin. No sitten jos mietitään, että no mikä meillä niin kuin 2018 olisi niitä asioita, mitä me Lapessa teemme. Yksi on se, mä mietin, että Lape laajenee. En tarkoita tällä sitä, että tulee jotain uusia teemoja, vaan se Lape-yhteisö ja se tavallaan se Lape-ajattelutavan sisäistäneiden ja hoksanneiden ihmisten piiri laajenee ja myöskin niiden piiri laajenee, joille meidän oikeastaan pitäisi edelleenkin markkinoida tätä ja tavallaan tuoda esille tätä Lape-näkökulmaa. Tähän koko ajan tulee maakunnissa esimerkiksi uusia toimijoita sinne maakuntien väliaikaishallintoon, kun niitä rakenteita pystytetään, tulee uusia johtajia ja keskijohtajia, joiden pitäisi ymmärtää, että mitä tässä ollaan tekemässä. No sinne tulee myöskin loppuvuodesta maakuntavaltuutettuja, jotka vaaleilla valitaan, ja nyt tässä jossakin kohtaa myös niitä maakuntavaltuustoehdokkaita, joiden myöskin pitäisi saada joku niin kuin ajatus, että
tämmöinen lapsi- ja perhelähtöisyys ja hallinto- ja organisaatiorajojen ylittäminen on nyt se tapa, jolla me niin kuin, tätä lasten hyvää arkea ja hyvinvointia tehdään. No, toisaalta myöskin entistä enemmän meidän tavallaan piirin pitäisi laajata sinne asiakkaisiin, lapsiin, nuoriin, isiin, äiteihin, vanhempiin ja siihen heidän näkökulmansa tunnistamiseen ja siitä oppimiseen tässä kehitystyössä. No, sitten minä aloin ajattelemaan, kun tavallaan Lapehan on, niin kuin se hieno sana on integraatio. Integraatio laajenee. Mikä teille tulisi siitä mieleen, niin kuin joku ihan muu asia kuin Lape? Tuleeko teille mieleen mitään integraatiosta? Jotakin sellaista kansainvälisen politiikan asiaa? Eurooppa. Joo, ja mikä siellä semmoinen rakenne? Euroopan? Unioni. Niin. Mä ajattelin semmoinen hyvä muistisääntö. Euroopan unioni. Aina sanotaan, että se laajenee ja mitä muuta se tekee. Euroopan unioni laajenee, integraatio laajenee ja... Syvenee. Jukka, hyvä. Just näin, Lape syvenee. Eli tehdään niin kuin vielä enemmän yhdessä eri teemakokonaisuuksien kesken, mennään yli niiden rajojen, syvennetään entistä enemmän myöskin sinne lapsen hyvän arjen tunnistamiseen ja lapsen asettamiseen tähän kehittämistyön ja muutostyön keskiöön. Eli tehdään vielä enemmän yhdessä lapsilähtöisesti. Ja tämä syventäminen varmaan, mietin, että sen täytyy myös tarkoittaa semmoista, että me niin kuin rohjetaan ottaa semmoisia tavallaan vähän niin kuin vaikeitakin asioita esille, että miten niin kuin toiset, tai uskalletaan, niin kuin kunnioitetaan toisten ammattitaitoa ja toisten osaamista, perehdytään siihen, mitä toiset ammattilaiset osaa, tunnistetaan ne tavallaan heidän vahvuudet, ja sitten toisaalta niin kuin tunnistetaan myös semmoiset vähän niin kuin epäluulot tai semmoiset niin kuin epäilykset tai niin kuin ärsytykset, mitkä jonkun toisen ammattikunnan töistä voi tulla semmoisina vähän niin kuin päähänpinttyminä. Että tarkoitan tämmöisillä esimerkiksi semmoista, että tiedän, että monia koulutoimen ihmisiä ärsyttää semmoinen, että puhutaan, että koulu ja varhaiskasvatus on niin kuin lastensuojelun osa. Tavallaan niin kuin, se on ehkäisevää lastensuojelua. Et vaikka sillä tarkoitetaan niin hyvää, niin se voi niin kuin ärsyttää, että eihän me kuuluta niin kuin noitten tähän ikään kuin alaisuuteen. No sitten toisaalta varmaan niin kuin sosiaali- ja terveystoimen puolella voi ärsyttää se, että jos ajatellaan, että sosiaali- ja terveyspalvelut on vaan niin kuin ikään kuin koulun tukipalveluita. Että voisihan sitä silläkin ajatella. Tai järjestöissä voi ärsyttää se, että jos viranomaiset ei tunnista sitä vapaaehtoistyön mahdollisuutta ja roolia siinä lasten hyvässä arjessa. Että ajatellaan vaan sitä tavalla, että mikä tehdään niin kuin virkatyönä. Ja sitten mä ajattelin, että seurakunnista. Mä nyt kysyin Hannalta, että keksä, tai mikä sinusta ärsyttää siinä, että miten seurakuntiin suhtaudutaan, tai onko sitä mitään ärsyttävää? Varmaan yleisesti en osaa sanoa, että mikä yleensä joka paikkakunnalla voisi ärsyttää, mutta kyllä mä itse huomaan omasta työkokemuksestani sen silloin, kun on seurakunnassa ollut töissä, että kuntapuolelta saattaa tulla sellainen asenne, että nähdään seurakunnan työ kauhean kapea-alaisena, se hengellisenä työnä, johon ei mahdu sellaisen ihmisen kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin tehtävää. Eli se haaste siihen, että tutustuttaisiin enemmän ja saataisiin tietoa enemmän siitä, että mitä kaikkea seurakunnat tekee ja miten se asettuu siihen arvopohjaan, mikä seurakunnan ja kirkon työssä on. Eli ihan lasten ja perheiden kokonaisvaltainen hyvinvointi on siellä omalla agendalla ja sitten isommassa kuvassa synergiat on hyvin vahvoja. Joo, hyvä. Eli tämä syveneminen monelta kantilta. No sitten tietenkin pitää olla se 3 pointtia. EU:sta tulee mieleen. Sanokas nyt, mikä se oli se EU-eurooppaministeri Alexander Stubb. Hänellä on ne 3 pointtia. Laajenee, syvenee ja juurtuu. Elikkä kun haetaan niitä tapoja juurruttaa ja niin kuin viedä tätä LAPE-toimintakulttuuria ja ajattelua sinne uusiin rakenteisiin ja uusiin toimijoihin. Ja tietyllä tavallahan se juurtuminen tarkoittaa myöskin semmoista, eikä mä sanoisin, vähän niin kuin semmoista
kansalaisten, ammattilaisten, johtajien niin kuin, tuen ja kannatuksen ja ymmärryksen ja hoksaamisen hakemista, että hei, että tämähän on viisasta. Eli se on myöskin tämmöistä niin kuin markkinointityötä. Eli tässä ajattelen, että tämä on niin kuin helppo muistaa, kun ensin miettii sitä EU:ta, niin EU laajenee, sitten se syvenee, ja sitten se kolme pointtia, että niin se oli se juurtuu. Että tässä on meidän haaste ja tekeminen nyt tälle 2018 vuodelle täältä LAPE-näkökulmasta. Kiitoksia, ja nyt meillä on varmaan jo aikataulut hiukkasen niin kuin joustaneet, eli mennään suoraan seuraavaan asiaan, eli Timo Reina aloittaa oikeastaan tämän juurtumisen ja juurruttamisen yhdestä avainasiasta, joka on kunta-maakunta-yhdyspintojen sivistyksen ja soten yhdyspintojen selvitys, jossa Timo on ollut yhtenä selvitysmiehenä ja joka julkaistaan ensi viikon keskiviikkona. Ja kohta kerron tarkemmin, että miten voitte sitä seurata. Timo, ole hyvä.